Morjesta taas, pitkästä aikaa. Minä olin ollut vähän niinku reissussa ja pari viikkoa tietokoneeseen oikeastaan hirveästi ainakaan laittanut mitään videopätkää. Mutta kaupitilla taas näitä, no kaksi leitä, näitä on neljää eri tyyppiä ja tänäänkin vein yhden kappaleen postiin. Maanantaina vien toisen. Siinä niitä on. Multa niitä saa. Ketkä haluaa. Kattokaas, kun perkele piilto on jäänyt toi tukkaponnari tänne. Joo. Joo, siellähän jo pahimmat luuli, että multa on maksa räjähtänyt. Jos se mun maksa poksahtaa, niin se kyllä kuuluu teille asti sitten. Mitähän mun piti oikein muuta näyttää? Ei mitään. Tässä ihmeellisen kameran löysin kierrätyksestä. Joku perkelee esihistoriallinen digikamera kuitenkin. Täytyy tutkia, mihin siitä on. Mikähän toi on? En tiedä. Niin kun näitä nokkaakseleita on tossakin, niin mun piti tuoda tossa niitä neljää erilaista. Kyllä niitä mennyt on, mutta kyllä niitä saa lisääkin ostaa. Enkä tässä tosiaan mitään on. Tässä on pari viikkoa oltu ihan selvinpäin, mutta mulla on sellainen ongelma nyt, että mulla on silmätulehdus ollut kaksi viikkoa niinku. Ja nyt mä tarviin silmälasit. Koska mä en enää niin kuin näe hyvä, kun näen kirjoittaa mitään perkeleen juttuja, mitään asiapapereita tai sellaisia. Niin kuin jotain, mitähän mun piti tossakin. No niin, mulla oli, no tossa lähti yksi nokka. Mitähän täällä oli? Ei täällä ollut mitään näytettävää. Vittu, mä en enää muista, mistä mun piti puhua. Ei kun nokkaakselta saa silleen, että se on 100 € sulla kotona. Ja nyt se on niinku, se pitää sen, nyt se toimii. Mä tiedän nyt, miten se tehdään. Eli mä laitan siihen sen 100 € ja maksan itse ne postiennakot ynnä muut kulut. Mitäs? Ei täällä mitään ole tapahtunut. Mä oon Notti Silvinen kanssa vähän ongelmassa ollut. Ne vuotaa niin saatanasti koko ajan vettä, ettei enää mitään niinku tehdä. Saattaa olla, että se johtuu tosta tietokoneen paholaisesta, perkele, kun mä olin yhdessä paikassa ja sitten vaan pelailin ja kaiken näköistä paskaa. Nyt mun täytyy mennä silmälääkäriin, että ei se mikään ihmekään kyllä ole, että tarvii mennä silmälääkäriin tällä iällä. Ikä on jo 51. Jokuhan kyllä jo siellä sanoi, että eikös mun pitäisi jättää nämä videoiden tekemiset vähän nuoremmille. No, totta kai. Ei muuta kuin teette videoita. Ei näitä ole pakko katsoa. Näitä mun videoita. En tiedä, mitäs katsoo telkastakin. Mitäs kelloa? Vittu, kun nää kyllä menee niin lähelle. 8:25. Nokkia. Niitä on. Ja kyllä siellä on jotkut kirjoittaneet, että kyllä tehoa tulee ja kyllä niistä tuleekin. Kyllä ainakin mulle on tullut tehoa niin perkeleesti. Mun pitäisi saada yksi, tai saankin yhden. On mulla kyllä nyt koffia. Nyt mä olin pari viikkoa ihan. Se muuten auttoi heti, kun join pari koffia, niin Mafia Wars -pelimenoille. Mafia Wars 2. Niin kyllä niistä tosiaan tehoa irtoo. Niin, että justiinsa kun pitäisi saada yksi ihan vakioskopa, mutta sen noitten nokkien testaaminen, kellottaminen jää sitten ensi kesään. Et sitä ennen ei, mutta nyt jos talvella haluaa rakennella, niin kyllä mulla noita riittää. Tähän järkevää mun piti sitten näyttää.
Ei oikein mitään järkevää. Videoita on toivottu. Tässä on muuten 50 mäntä, mistä on katkenut pakoventtiili. Mitä voi tapahtua koska tahansa. Ja mennyt vähän niinku männästä läpi ehkä. Noi, se on pillureikä. Siinä on yksi 90, mistä puuttuu tosta reunasta palanen, kun leikkasi ylimmäinen rengas kiinni. Että ei näiden kanssa koskaan tiedä, mitä niiden kanssa tapahtuu. Voi tapahtua ihan mitä tahansa. Tässä olisi muuten hieno laakeri jollekin. On meidän pikkusen massiivinen. Että jos niinku... Tää on tällainen kiva, kiva lakru. Saatana painavaa. Joo, että ei täällä mitään maksaa, ei ole räjähtänyt eikä munuaista eikä haima eikä kukaan täällä poksahtanut. Että kyllä täällä on oltu remmis koko ajan, mutta nuo silmät vuotaa niin saatanasti, että nyt mun lääkärin aika tilattuna ollut jo pitkään, kun he täällä padasi oli satana silmälääkäriä. Mä en tiedä minne mä lähden niitä laseja hankkimaan, että näkis niinku edes jotain. Tääkin on ihan, tämän mä laitoin just päälle, kun pitää tuo toinen sulattaa. Olipas sekin tyhmä juttu näyttää se. Täällä mä oonhan nyt pyörin. Täytyy ruveta kattoo. Tänään ei NISA-ita tullutkaan. Vai mikä vittu se oli. Ei mitään. Hiljaiselo on ollut rauhallista. Paitsi että mä olin vähän reissussa. Ja kuten tiedätte, reissussa voi rähjääntyä. Ja sit noin silmät vuotaa koko ajan niin saatanasti. Mutta ne lasit hommataan, niin eiköhän se siitä sitten rupee taas paranemaan. Systeemit. Mopoja enää en jaksakaan ruveta rakentamaan. Sen voitte jo ehkä unohtaa, että mä tekisin jonkun uuden kustomin. Ei pysty. Täytyy katsoa sitten, kun saa silmälasit. Että noin silmät rupeis vuotamasta, ettei näkisikin jotain tehdäkin. Ei mulla muuta. Toivottavasti tää tyydytti niitten joidenkin uteliaitten halunnut, koska niin kovin halus, että teen videoita ja teen videoita. Ne on jäänyt kesken, koska mä olin reissussa. Enkä mä tehnyt sieltä yhtään videota. Nyt mä oon taas täällä kotona ja käynyt kyllä, tänäänkin kävin uimassa ja että ei täällä nyt mihinkään maksaton räjähtänyt eikä mitään. Ei tässä nyt niin hirveästi ole ryypätty. Tänään ostin 4 koffia. Huomenna on muuten mun pojan Tonin synttärit. Että on Tonille onnea. Hyvää menestystä, kunhan se saa mopon alleen. Niin se on helvetin hyvä juttu. Mut noit, talvellahan niitä on hyvä vaihella noit nokkaakselle. Et niitä sen kun vaan tilailemaan. Täältä niitä löytyy. Ei niitä muualta löydykään. Ei koko maailmasta. Pia on jäänyt vähän ikävä, kun se on nyt jättänyt vaan tänne perkele tän juuspompulan. Kyllähän mä muistan tässä, kun muutama viikko sitten sitä suoristettiin sieltä tukasta, kun se oli jumissa. Sellaista se on tää elämä. Ei voi mitään. Ja ei mulla mitään. Mä laitan tän nettiin. Katsellaan taas. Kyllä tässä vielä videoita tulee, kunhan tästä nyt saisi silmälasit päänsä, ettei nää silmälasit, kun silmät lakkaa vuotamasta ja näin rupeaa näkeekin jotain. Tää nyt oli vähän tällä tyhmä kierros, mutta toivottavasti tää tyydytti niitten joidenkin tarpeen. No niin, ei muuta kuin morjens.